Uudelleen ja uudelleen mä oon yllättynyt siitä, miten vähän ihmiset tietää meidän aurinkokunnan muista kuista. Totta kai me tunnetaan meidän kuu, joka kiertää maapalloa, mutta liian usein unohtuu se, että meidän aurinkokunnassa on muitakin maailmoja meidän planeettojen lisäksi. Pelkästään Jupiterilla on jo yli 90 kuuta, ja kaikista merkittävimmät niistä kuista voisi ihan hyvin olla Maan ja Marsin kaltaisia todella kiehtovia planeettoja omine ominaisuuksineen, mutta se syy, minkä takia ne ei ole planeettoja, on ainoastaan se, että Jupiter on itsekkäästi kaapannut ne, ja ne nykyään pyörii Jupiteria ympäri. Mutta jos ne pyörisi aurinkoa ympäri, me luokiteltais ne ihan normaaliksi planeetaksi. Ja itse asiassa ei tarvi mennä edes kovin kauas menneisyyteen, kun ihmiset luuli, että meillä olisi jopa yli 10 planeettaa, mutta myöhemmissä tutkimuksissa todettiin, että ne on itse asiassa kuita. Ja jos me kaikki tunnetaan meidän 8 planeettaa meidän aurinkokunnasta, niin mun mielestä on suorastaan meidän velvollisuus tuntia myös kaikki merkittävimmät kuut, mitä meidän aurinkokunnassa on. Ja tällä videolla nyt seuraavaksi mä haluan mainita mun mielestäni yksiä siisteimpiä kuita. Esimerkiksi Saturnusta kiertävä valtava kuu Titan on yksi mun omia suosikkejani. Siinä kiehtovinta on kenties se, että 3 miljardia vuotta sitten meidän maapallo muistutti tosi kovasti Titania tänä päivänä. Titanilla ja maapallolla on paljon yhteistä. Esimerkiksi niillä molemmilla on järviä, mutta meillä ne järvet on onneksi vedestä. Se on ihan kiva juttu, koska Titanissa se on metaania. Se ei olisi kovin kiva ihmiselle. Ja kiehtovaa Titanissa on myös sen tiheä ilmakehä. Jos sä voisit itse tallustella Titanin maankamaralla, niin se saattaisi muistuttaa yllättävän paljon maapalloa. Sä pystyt kattoa järvimaisemaa, missä on erillisiä saaria ja aallot saattaa liplattaa ja tuuli puhaltaa. Loppupelissä aika samanlaista kuin täällä. Erityisesti mä nauttisin taivaalla olevista maisemista. Kuvitelkaa, miten eeppiseltä Saturnus näyttäisi tuolta käsin. Se olisi aivan suudattoman suuri. Mimasin täytyy olla yksi mun omia suosikkejani pelkästään sen takia, että se näyttää tosi kovasti Star Warsin kuoleman tähdeltä. Sen pinnalla on ihan suunnattoman kokoinen kraateri. Miettikää, minkälainen tälli se on ollut, kun se näkyy vieläkin noin selvästi. Mielenkiintoista on se, että tutkijat on aika varmoja, että Mimasin pinnan alla saattaa olla vettä. Mutta jos me halutaan puhua kuusta, missä todennäköisesti on vettä, meidän pitää kääntää katseet Saturnusta kiertävään Enceladukseen. Tosiaan vielä välihuomio, kaikki nämä 3 kuuta, mitkä tähän asti mä oon maininnut, nämä kaikki kiertää Saturnusta. Enceladus näyttää komealta jääplaneetalta, ja sen pinnan alla saattaa olla kokonaisia valtameriä. On esimerkiksi huomattu, että sieltä välillä tulee sellaisia vähän samankaltaisia kuin Islannissa on nämä geyserit, että se purskauttaa vettä ilmaan, niin samankaltaisella on nähty myös tuolla. Siellä missä on vettä, voi myös potentiaalisesti olla esimerkiksi mikrobitason elämää. 4. kiehtova Saturnuksen planeetta on Japetus. Mikä tekee Japetuksesta niin erikoisen? No ainakin se, että ennen vanhaan ihmiset oli ihmeissään, että mikä tuota kuuta vaivaa? Koska välillä sen pystyy selvästi näkemään taivaalla ja välillä taas ei. Se tuntui mystisesti katoavan kaukoputkesta. Ja myöhemmin Voyager luotain pystyi varmistamaan, että tuon kuun toinen puoli on lähes kokonaan tumma. Ja sen takia se soluttautui avaruuteen niin, että sitä ei välillä pystynyt näkemään kaukoputkella. Koska silloin kun se oli kääntyneenä niin, että se valkoinen puoli näkyy, niin silloin sen erotti taivaalta. Yksi jännittävimpiä kuita täytyy olla Triton, joka pyörii Neptunuksen ympärillä. Neptunus on meidän aurinkokunnan kaikista uloin planeetta lähellä Kuiperin vyöhykettä, missä on paljon erilaisia pikkusia kääpiöplaneettoja, joihin esimerkiksi Pluto lukeutuu. Ja todennäköisesti Neptunus on aikanaan oman painovoimansa avulla onnistunut kaappaamaan Tritonin Kuiperin vyöhykkeeltä, ja nyt se kiertää Neptunusta. Ja ehkä hauskinta on se, että Triton pyörii päinvastaiseen suuntaan kuin Neptunus taas sen, ja se on aika harvinaista. Ja myös tuossa kuussa ollaan havaittu samanlaisia purkauksia kuin Islannissa, sellaisia geysereita. Luonnollisesti Saturnuksella on vielä paljon muitakin kuita, joista osa on lähinnä sellaisia tylsiä kivenmöhkäleitä, mutta osa näyttää ihan omilta planeetoiltaan, koska niiden massa on niin valtava, että niistä on tullut tällaisia pyöreitä, kuten vaikka meidän maapallosta. Mutta eihän toki unohdeta meidän Big Boy Jupiteria, jolla myös niin ikään on paljon kiehtovia kuita. Esimerkiksi äärimmäisen tuliperäinen Io, joka on kaikista lähimmäisin kuu Jupiteria. Ja sen vuoksi, että sitä repii niin Jupiterin valtaisa painovoima kuin myös niiden lähimpien muiden kuiden, niin se
on sellaisessa repimispisteessä, että siellä on ihan älyttömästi vulkaanista toimintaa. Se on niin tuliperäinen planeetta, että... Ups, sanonko mä planeetta? Kuu. Niin tuliperäinen kuu, että ihminen ei todellakaan selviäisi siellä hengissä. Ja jännittävä on myös Ganymedes, joka on kaikista isoin kuu meidän aurinkokunnassamme. Se on jopa niin valtaisa, että se on isompi kuin Merkurius. Isompi kuin yksi meidän planeetoista! Ganymedesin täytyy tietää siitä tapauksessa. Musta tämä on tärkeää yleissivistystä. Ja tämän kuun kaikista mielenkiintoisin piirre on se, että se on meidän aurinkokunnan kuista ainoa, jolla on oma magneettikenttä. Ja lisäksi siellä liikkuu mannerlaatat samalla tavalla kuin meillä maapallolla. Eli tuon tuosta siellä saattaa olla myös isoja maanjäristyksiä. Jos se olisi vähän kauempana Jupiteria, niin Ganymedes saattaisi hyvinkin olla yksi meidän planeetoista. Ja jos teillä joskus on mahdollisuus hyvällä kaukoputkella tutkia planeettoja, niin mä suosittelen Jupiteria katsomaan, koska se on taian omasta. Te voitte omalla silmällä ilman kaukoputkea nähdä Jupiterin hyvin selvästi taivaalla. Se on monesti kaikista kirkkain kappale siellä. Ja kun te katsotte kaukoputkella sitä, niin ihan kuin tyhjästä sen viereen ilmestyy yleensä sen 4 pääkuuta, ellei joku niistä satu olemaan Jupiterin takana. Ja ne 4 kuuta on ihan äärimmäisen hienon näköisiä, kun ne on silleen hienosti rivissä siinä. Ja jälleen kerran jokainen noista kuista on merkittävän iso. Se on kiehtovaa yrittää kuvitella, että mitä jos mä olisin sen kuun pinnalla, niin miltä se maailma näyttäisi ympärillä. Jos te luulitte, että se Jupiterin yli 90 kuuta on tosi paljon, mitä se myös on, niin Saturnuksella niitä kuita on melkein 150. Vastaavasti meidän naapuri Marsilla on ainoastaan 2 kuuta. Ja aurinkoa lähimmillä planeetoilla, Merkuriuksella ja Venuksella ei ole ainuttakaan. Uranuksella on ainakin 28 kuuta ja Neptunuksella 16. Eli jos te haluatte mennä syvemmälle nörtteilemään meidän aurinkokunnan erilaisia ihmeellisiä maailmoja, niin mä suosittelen tutustumaan kaikkiin noihin kuihin. Siinä on teille vaikka koko kesäksi tekemistä pyrkiä oppimaan ulkoa kaikki planeettojen kuut, mitkä on ne merkittävimmät tekijät siinä kuussa, minkälaisia erikoispiirteitä siinä on. Tää on sellainen aihe, mihin yhteen aikaan mä olin todella intohimoinen. Ja mä jopa väittäisin, että tälläkin hetkellä nämä kaikki vähemmän tiedetyt kuut on mun mielestäni jopa kiinnostavampia kuin meidän aurinkokunnan planeetat. Sen takia, että niistä puhutaan niin vähän ja niissä on niin paljon kiehtovia piirteitä. Ja kuka tietää, vaikka niiden pinnalla saattaisi löytyä jotain mikrobitasosta elämää. En tiedä, en malta odottaa, että tulee lisää tutkimuksia. Mutta kertokaa kommenteissa, mikä meidän aurinkokunnan kuista on sun mielestäsi kaikista siistein. Tiesitkö sä ylipäätään, että on näinkin paljon kuita meidän aurinkokunnassa ja... Ylipäätään mitä sulla tulee mieleen tästä asiasta? Onko avaruus sellainen juttu, mitä sua kiinnostaa? Ja kuten aina, me palataan ensi videossa. Mä voisin tehdä tästä helposti kyllä sellaisen monen tunnin videon, missä mä esittelen kaikki kuut, mutta pidetään tää tällaisena tiiviinä pakettina. Nähdään ensi videossa.